Shadia Rask on filosofian tohtori ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tutkimuspäällikkö. Shadian tausta on kansanterveystieteissä. Hän on tutkinut ja kouluttanut erityisesti maahanmuuttoon ja kulttuuriseen moninaisuuteen liittyvistä yhdenvertaisuuskysymyksistä. Terveydenhuollon tulisi olla yhdenvertainen riippumatta henkilön alkuperästä. Toteutuuko tämän päivän suomalaisessa terveydenhuollossa tämä tosiasia? Miten asiakkaan kokemat rasismin kokemukset voivat näkyä vastaanotolla? Tulevatko ne ylipäätään näkyviksi? Millaisia ovat suomalaisen terveydenhuollon tai palvelujärjestelmän rasistiset rakenteet? Toivotetaan tervetulleeksi Shadia Rask. Terveysala ja rasismi. Voiko näitä kahta sanaa edes laittaa samaan lauseeseen? Terveysalan tavoitteenahan on tehdä hyvää, edistää väestön hyvinvointia ja terveyttä, työ- ja toimintakykyä, sosiaalista turvallisuutta, eli kaventaa terveyseroja. Ja taas rasismi on kiistatta paha asia, ongelma, vääryyttä. Voiko alalla ja järjestelmässä, jonka tavoitteena on tehdä hyvää, olla myös vääryyttä, ongelmia ja eriarvoisuutta tuottavia rakenteita? Pysähdytään yhdessä tämän kysymyksen ääreen. Suomalaisen sosiaali- ja terveyspolitiikan perusperiaate on tarjota yhdenvertaiset terveyspalvelut henkilöille, joilla on Suomessa vakituinen asuinkunta. Tutkimustieto kuitenkin osoittaa, että terveyspalvelujen käytössä on väestöryhmien välillä eroja. Esimerkiksi kun verrataan Suomeen muuttaneita väestöryhmiä koko väestöön Suomessa. Monissa maahanmuuttaneissa väestöryhmissä tyydyttämätön hoidon tarve on huomattavan yleistä. Esimerkiksi ulkomailla syntyneiden hyvinvointitutkimuksessa havaitaan, että lääkärin vastaanottopalveluja tarvinneista miehistä noin 1/5 ja naisista 1/4 arvioi saaneensa palveluja riittämättömästi. Koko väestöllä kokemus lääkärin palveluiden riittämättömyydestä on harvinaisempaa. Riittämättömyyttä koki 14% miehistä ja 17% naisista. Yleisesti ottaen sekä koko väestössä että Suomeen muuttaneessa väestössä yleisimpiä hoidon saamisen koettuja esteitä ovat jonotus hoitoon saamiseksi ja liian korkeat hinnat. Suomeen muuttaneilla myös kielivaikeudet ovat yksi tunnistettu hoidon saamisen este. Ulkomaalaistaustaisten luottamus terveyspalvelujärjestelmään ja sen tarpeen mukaiseen saatavuuteen on myös vähäisempää kuin koko väestössä keskimäärin. Palvelujärjestelmää kohtaan koetun luottamuksen taustalla vaikuttavat monenlaiset tekijät. Yleisesti ottaen havaitaan selviä sosioekonomisia eroja. Esimerkiksi työttömät ja toimeentulotukea saavat luottavat muita harvemmin saavansa kiireellistä hoitoa ja hoitoa pitkäaikaissairauksiin. Meillä on siis tutkitusti eroja väestöryhmien välillä siinä, miten paljon koetaan tyydyttämätöntä hoidon tarvetta, miten tyytyväisiä saatuun hoitoon ollaan ja kuinka paljon koetaan luottamusten palvelujärjestelmää kohtaan. Kokemukset eriarvoisuudesta ja epäoikeudenmukaisesta kohtelusta palvelujärjestelmässä tämä ei kuitenkaan kosketa vain Suomeen muuttaneita asiakkaita. Esimerkiksi THL:n romanien hyvinvointitutkimuksessa havaittiin, että Roosa-tutkimukseen osallistuneet kokivat terveyspalvelut koko väestöä useammin riittämättömiksi. Myös yhdenvertaisuusvaltuutetun selvitys afrikkalaistaustaisten henkilöiden kokemasta syrjinnästä kuvasi, miten syrjintää ilmenee terveyspalveluissa, esimerkiksi kouluterveydenhoitajan käynneillä. Haluan puhua rasismista terveydenhuollossa myös toisesta näkökulmasta, nimittäin terveydenhuollon ammattilaisten kohtaamasta syrjinnästä ja rasismista. THL:n kyselytutkimukseen vastasi 371 Suomessa työskentelevää ulkomaalaistaustaista lääkäriä. Vastaajista 1/4 kertoi, että he kohtaavat usein tai ainakin toisinaan syrjintää työssään. Yleisimmin syrjivät asiakkaat, harvemmin kollegat ja esihenkilöt. Myös yhdenvertaisuusvaltuutetun selvitys afrikkalaistaustaisten kokemasta syrjinnästä kuvasi, miten asiakkaat ja muut ulkopuoliset sukulaiset saattavat kyseenalaistaa työntekijän osaamista
etenkin terveydenhoitoalalla. Selvityksessä ammattilaiset kuvasivat syrjiviä rasistisia tilanteita muun muassa seuraavilla tavoilla. Hyvin usein potilaat kyseenalaistivat ammattitaitoani ihonvärin perusteella, kuten myös muut kollegat. Toinen ammattilainen kuvaa. Asiakas sanoi, ettei hän halua, että ulkomaalainen antaa hänelle hoitoa ja lääkitystä. Työtoverit hylkäävät yleensä hoitosuunnitelmia koskevat ehdotukseni. Kolmas kertoo. Koen syrjintää asiakkailta viikoittain. Kommentoidaan ihonväriäni, ei haluta palveluita minulta. Ei katsota silmiin ja suoraan kysytään, olenko pätevä hommiini, vaikka en ole ehtinyt edes asiaani kertoa. Siirrytään yksilötasolta asiakkaiden ja ammattilaisten syrjintä- ja rasismikokemuksista rakenteelliseen tasoon. Minulla on rakenteista sekä hyviä että huonoja uutisia. Aloitetaan hyvillä uutisilla. Rakenteissa on paljon hyvää. Se esimerkiksi, että jokaisella on oikeus tulkkiin. Toisaalta rakenteet tekevät asioista jäykkiä. Ymmärrys ihmisten moninaisuudesta tarvitsisi saada laajasti jo peruskoulutuksessa työntekijöiden mieliin ja sitä kautta rakenteisiin. Rakenteen täytyy joustaa, jotta se palvelee kaikkia yhdenvertaisesti. Millaisia sitten ovat ne huonot uutiset? Millaisia ovat suomalaisen palvelujärjestelmän ja terveydenhuollon rasistiset rakenteet? Huonot uutiset ovat se, että rasistiset rakenteet ilmenevät monilla eri tasoilla. Ensinnäkin lääketieteen historia on rasistinen. Oppikirjan materiaalit, joita käytetään terveydenhuollon koulutuksessa, eivät ole edustavia. Kolmantena sekin, miten kliinistä työtä opetetaan ja tehdään. Lääketieteen historiassa on pitkälle juurtunut rakenteellinen rasismi. Koko perusta on ongelmallinen. Esimerkiksi psykologiatiede muodosti 1900-luvun alussa ymmärrystä ei-valkoisista ihmisistä psykologisesti ja älyllisesti vähempiarvoisina verrattuna valkoihoisiin. On tärkeää tiedostaa, että monet tutkimusvälineet ja algoritmit, joilla potilaita diagnosoidaan ja laboratoriotuloksia tulkitaan, ovat tästä historiallisesta taustasta johtuen ongelmallisia ja vääristyneitä. Osa algoritmeista on rakennettu ongelmallisesti pohjautuen siihen aikaan, kun rotu ymmärrettiin biologisesti virheellisesti, eikä sosiaalisesti ja kulttuurisesti tuotettuna asiana. Ja tämä asettaa rodullistetut potilaat huonompaan ja alempaan asemaan kuin valkoiset ihmiset. Yhä tänä päivänä oppikirjat ovat valkosentrisiä, eli terveysalan koulutusmateriaaleista puuttuu moninaisuutta ja representaatiota, eli erilaisten ihmisten edustavuutta. Tästä johtuen terveysalan ammattilaisille ei opeteta, kuinka hoidetaan moninaista joukkoa, vaan koulutuksessa keskitytään siihen, miten sairaudet ilmenevät valkoisilla ihmisillä. Tummaihoiset näkyvät lääketieteen kirjoissa hyvin vakavina tapausesimerkkeinä, infektiotapauksina tai seksuaalisesti tarttuvien tautien kuvastoissa. Niissä on moninaisuutta. Tämä antaa hyvin vääristyneen kuvan siitä, millaisille sairauksille eri vähemmistöryhmät ovat alttiita. Sekin on ongelmallista, että lääketieteellisessä koulutuksessa hyvin vähän, jos ollenkaan, puhutaan rasismista ja sen vaikutuksista terveyteen. Perusopetuksessa ei opeteta rasismista tai opeteta antirasistista työotetta. Näin ollen meiltä valmistuu terveysalan ammattilaisia, jotka eivät osaa kohdata vähemmistöön kuuluvia, eivät osaa tunnistaa niitä sairauksia, joissa on eroja, eivät osaa tunnistaa rasismia traumana ja trauman aiheuttajana. Ja tästä johtuen rasismia kokemat eivät saa oikeanlaista apua, koska sitä ei tunnisteta, siitä ei osata meillä palvelujärjestelmässä kysyä. Palvelujärjestelmämme lähtökohtana siis on, että olemme yhtäläisesti ja yhdenvertaisesti kaikkia varten, mutta se, että ajattelemme, että ovemme ovat kaikille auki, ei tarkoita sitä, että tietopalveluista tavoittaisi kaikki yhtäläisesti, tai että kaikki kokisivat olonsa yhtä turvalliseksi tiloissamme, tai että kaikki näkisivät itsensä kaltaisia
samaistuttavia työntekijöitä yhtä paljon henkilökunnassamme tai sivujemme kuvastossa. Moninaisuuden huomioiminen ja valta-asetelmien purkaminen voi lähteä hyvin pienistä, konkreettisista asioista, huoneen sisustuksesta, epämuodollisemmasta pukeutumisesta. Mitä voimme siis terveydenhuollon ammattilaisina tehdä edistääksemme antirasistista toimintaa? Ensinnäkin ammattilaisen on tärkeintä pyrkiä kohtaamaan jokainen asiakas ilman taustaan liitettyjä oletuksia, stereotypioita ja ennakkoluuloja. Samaan aikaan on tärkeää tiedostaa, että keskimäärin väestötasolla maahanmuuttotaustaan tai vähemmistötaustaan liittyy myös tiettyjä erityiskysymyksiä ja eroavaisuuksia, joihin ammattilaisen on osattava vastata tarkoituksenmukaisesti. Loppupeleissä asiakkaan ja ammattilaisen kohtaamisessahan on tosi paljon kyse vuorovaikutuksesta ja luottamuksesta. Ja syrjintä- ja rasismikokemukset voivat vaikuttaa tämän luottamuksen syntyyn ja siihen vuorovaikutuksen laatuun. Syrjinnän mekanismien tunteminen ja oman asiantuntemuksen kriittinen reflektointi mahdollistaa asiakastyön tekemisen ihmistä aidosti auttavalla tavalla. Siksi jokaisen terveysalan ammattilaisen on syytä kouluttaa itseään antirasistiseen työotteeseen. Jo lainsäädäntö velvoittaa meitä edistämään yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa. Palataan sanapariin terveysala ja rasismi. Tässä ei ole kyse siitä, kuka on hyvä tai paha ihminen, oikeanlainen tai vääränlainen ammattilainen. Tässä on kyse siitä, että terveyspalveluissa työskentelevät ammattilaiset ovat väistämättä osallisia terveydenhuollon piirissä tapahtuvaan rasismiin. Osallistuivat he siihen itse, suoraan tai epäsuorasti, tietoisesti tai tiedostamattomasti, välinpitämättömästi. Antirasismi on eri asia kuin se, että sanomme, että meillä on nollatoleranssi rasismille. Antirasismi pyrkii aina aktiiviseen toimintaan rasismia vastaan. Tarvitsemme antirasismia, jotta voimme saavuttaa terveydenhuollon perimmäistä tavoitetta, edistää ja ylläpitää väestön terveyttä ja hyvinvointia, työ- ja toimintakykyä, sosiaalista turvallisuutta, kaventaa niitä terveyseroja. Kiitos.